Poroville. Varmaan. Tota, niin tultiin tänne Pakilan tepoille tekee todella pikana haastattelu. Et sä oot tullut tuota pääkaupunkiseudulle Tampereelta ja pääkuviin menossa. Joo. Eli se on niinku tietokone MR-kuvaus. Joo, pään MR-kuvaus, mikä on ihan rutiinihomma joka vuosi tehtävä tota, tutkimus. Niin, Kukko näyttää vähän kipeältä silmistä päätellen ja äänikin on nuhainen. Mitä on tapahtunut? No viime viikolla, niin tuossa loppuviikosta tuli flunssa. Flunssa nyt on niinku eilen vedetty viimeinen antibiootti huiviin ja alkaa niinku paranemaan päin mennä. Se on vähän varmaan saanut kylmää tai jotain muuta, mutta ei vaikuta niinku millään lailla tuon valmistautumiseen. Tuossa on kaikki duuni tehty jo periaatteessa kovat treenit ja kaikki niinku alta pois. Ei tää ole mitään muuta kuin annetaan vaan kunnon nousta ja nyt herätellään kroppaa. Kato tässä viimeisellä viikolla. Miltä se kroppa on tuntunut näissä vikareeneissä? Hyvältä on tuntunut ja on tuntunut siltä, että on reenattu kovaa. Mihin ominaisuuksiin sä oot keskittynyt nyt, vai onko reenattu niin kuin ennenkin tavallaan kaikkea, vai onko sulla ollut niin kuin voimakautta tai fyysistä voimaa, vai onko keskitytty vahvuuksiin yläkroppan liikkeeseen ja näihin, mitä sulla on tunnetusti ollut hyviä, niin onko niitä hiottu entistä paremmaksi vai? Niin kuin vartaloiskuja, niitä on reenattu nyt niin kuin oikeasti paljon. Ja ne niin kuin tulee nyt niin paljon paremmin kuin joskus aikaisemmin. Ensi viikon loppuna on tarkoitus iskeä Italiassa ja vastaan tulee suomalaiselle tuttu kaveri, Michele Di Rocco. Perjantain teillä on puntari. Mitäs sä puntari ennen sanot? Paljon painot ja paljon vedettävää. Ja onko se niin kuin ensimmäinen etappi tässä hommassa? No se on joo nyt se ensimmäinen juttu, mikä pitää hoitaa kuntoon. Ja se on nyt jo pitemmän aikaa ollut tuo paino aika hyvissä lukemissa. Mitä sä tiedät tästä vastustajasta? Mä tässä papereita kun mä lueskelin, niin mä huomaan, että se on 4 senttiä sua pitempi. Molemmat olette oikein kätisiä ja otteluhan käydään ylemmässä kevytsarjassa. Mitä tuolla pituudella on? Onko sillä mitään merkitystä se 4 sentillä? No ei sillä ole mitään merkitystä. Ei sillä ole ainakaan niin ottelutyylin kannalta, niin ei tuo ole mitään merkitystä. Se on niin pieni ero, että... Vuosi taisi olla 2007, joo, kun se otti Tolppolan kanssa. Se oli tosi näppärä ja liukas liikkeenä. Mutta niin on sinäkin sitten, että sulla on aika kova tuo yläkroppan liike ja kovat koukut. Että uskotko sä, että sä pystyt näillä sun omilla vahvuuksia nujertaa tämän kaverin? No nimenomaan niitä omia vahvuuksia pitää pystyä käyttämään. Ne on niinku suuressa osassa tässä matsissa. Että tuohon kaveri kun lähettää paljon etumaista kättä ja on nopea käsistä, niin se pitää tappaa sillä yläkroppan liikkeellä ja väistöillä. Te olette samanikäisiä, lista on suunnilleen samanlaatuinen. Teillä on yhteisiä vastustajia. Täällä on Josep Lauria, Lenny Duffsia. Onko näillä merkitystä? Miten paljon sä oot tutkinut näitä listoja? Luet sinulle papereita vai jotain vaan nauhoja? En mä lue papereita ja hirveän vähän katon nauhoja. Eilen katsolla illalla niin tuon Di Rocco ja Duffsin matsin 9. erään asti. Ja siinä on niin kuin varmaan kaikki, mitä mä oon nyt tsekannut tuosta Di Roccosta. Se on aika selkeä niin kuin, mielikuva mulle, että minkälainen se on nyrkkeilijänä. Ja Pekka tekee sitten lopulliset päätökset siitä, että minkälainen taktiikka ja muuta niin kuin, hoidetaan sen matsiin. Mä en siitä ota mitään painoa. Miten sitä Italia? Tää on 3. vai 4. kerta peräti, kun sä oot Italiassa. Sä oot otellut siellä itse asiassa aika hyvinkin. Jos ei sitä yhtä ryöstöä oteta huomioon, mikä oli aika törkeä tempo. Mutta sulla on sieltä voittoja ja keskeytysvoittoja. Mitä sä sanot Italiasta maana noin nyrkkeilijänä? En mä tiedä. Mä jotenkin dikkaan Italiasta. Se on oikeesti... Mulla on niinku tullut... Lauristakin niin on tullut hyvä ystävä. Ja siis se, että mä tykkään Italiasta, se on mahtava maa. Noin nyrkkeellisesti, niin siellä pitää olla sitten huomattavasti paljon parempi niin kuin tuomareiden ja yleisön silmissä, että siellä voitetaan. Valmistautun nyt tähän matsiin. Mä oon kesäkuusta asti tehnyt duunia, mä oon hyvässä kunnossa. Varmaan ensimmäistä kertaa oikeasti hyvässä kunnossa, niin tää ei ole minkäännäköisiä paineita. Mä luotan omaa tekemiseen.
Tämä itse asiassa oli mun seuraava kysymys mielessä. Sitten on ollut kovasti huhua ja juttua julkisuudessa, varsinkin nettikeskusteluissa, että sä oot nyt ensimmäistä kertaa elämässä kunnossa. Mikä on muuttunut? Sulla on 30 ikää, se on ehkä urheilijalle yksi parhaista, nyrkkeilijälle varsinkin yksi parhaista ikäkausista, jos näin sanotaan. Mm. Että nuoremmat on vähän, saattaa olla turhankin innokkaita, että 30 rupeaa olla semmoinen, että siinä on malttia mukana ja järkeä. Mutta mitä on valmistautumisessa muuttunut? En mä tiedä, mulla on hyvä tiimi tullut nyt tuohon ympärille, että se ehkä niin korostaa sitä niin kuin mun harjoittelu motivaatio ja intoa, että mulla on hyvä porukka tuossa ympärillä ja sponsoreitakin on jonkun verran ja sitten se, että 30 tuli just täyteen, niin tässä on vielä 2-3 vuotta niin kuin tehokasta peliaikaa. Nyt pitää niin kuin oikeasti takoa, jos meillä on vielä niin kuin jotain saavuttaa. Niin, tämä Euroopan mestaruusottelu, se ei ole mikään ihan pieni titteri. Näitä ei montaa Suomessa ole näitä ukkoja, ketkä on päässyt edes ottelemaan tästä. Ja yksi nainen, joka on tämän saavuttanut. Miten korkealle sä arvostat itse tämän? Siis tämä on niin kuin mun uran huippuhetkistä, tiedätkö, että siis tosi arvokas titteli, noteerataan maailmalla. Sen voittamalla niin mahdollisuudet kasvaa niin kuin päästä johonkin MM-otteluun ja muutenkin se on iso juttu. Sä kapareenailit Villen kanssa ja kuntopuolta. Eli sä ootko kuntopalventajana vähän toiminut jo kaveri? Joo, ja tsemppaamassa siinä. Niin kuin Ville sanoi, niin saatu hyvä tiimi siihen Ville nyt. Miltä se on näyttänyt noin kaverina? Tekeminen on näyttänyt oikein hyvältä. Siinä on nyt intohimoja nälkää. Olte on silmissä. Tästä on julkisuudessa välillä puhuttu, että sä oot vähän niin kuin ollut laiska harjoittelemaan, niin onko tämä ihan paskapuhetta vai onko se niin kuin totta osalta? Kyllä että se sä ei ole vähän, totta. Että sua ei niin hirveästi kiinnostunut, että sä oot vähän sen tyyppinen tämän elämän lahjoilla. Se varmaan, niin kuin, mä oon nyt tälleen vanhempana miettinyt, mistä se johtuu, niin varmaan aika pitkälti siitä, että mulle nyt on vaan suotu sellaiset lahjat, että mä oon ollut pirun lahjakas. Ylipäätänsä niin kuin lajissa kuin lajissa ja niin kuin varsinkin toi nyrkkeilyhomma. Mä oon pärjännyt aina lahjoilla tiettyyn pisteeseen asti ja sitten mä oon nyt huomannut sen, kun mä oon otellut Euroopan huipulla näitä EU-matseja ja muuta, niin se aja tulee jossain vaiheessa vastaan. Niin ehkä siinä on ollut se syy, että minkä takia mä oon ollut aina laiska reenaamaan. Että kun mä oon turvautunut niihin lahjoihin. Päässyt vähän niin kuin liiankin helpolla välillä. Kyllä. Koitetaan nyt toimia vähän niin kuin ammattimaisemmin ja treenatakin niin kuin vielä niin kunnolla. Niin sä harjoittelet Tampereella ja asut siellä. Joo, kyllä. Miten siellä on sparripuoli järjestynyt? Onko siellä ihan ulkopuolista ukkoa tullut vai onko Tampere omia miehiä? No, Koivula Jussin kanssa sparrattu siellä. Sitten Hietala Antti, se on lahjakas amatööri. Ja sitten Putkosen Jarkko kävi tuossa viime viikolla siellä. Ja että siis kyllä tulee aika paljon Helsingissä ikääntyä sitten. Nyt tuli jätkät valmistautu Paronaareella iltaan, eli mä kävin Ediksen kanssa täällä Helsingissä sparraamassa. Kyllä sitä joutuu vähän niin ulkopuolista, että ei sitä aina nyt Koivulan kalvele. Sä on aika kokenut kaveri, sillä on liikin 40 ottelua. Tyrmäysprosentti on 40 ja sulla se on 26 ja otteluit sulla on 23. Eriä täällä on lähes 100 enemmän kuin sulla ammattilaiseriä. Mitä sä uskot tämän kokemuksen vaikuttaa? On se varmaan jo pikkunen ero, että on noita eriä enemmän, mutta en mä siitäkään mitään numeroa tee. Kun mä uskon olevani itse, niin tällä hetkellä just valmistellaan. Niin sä kerroit tuossa, että sulla on sponsoriasiat myös kunnossa. Miten tärkeänä sä pidät näitä sponsoreita ja ketä sulla on siellä taustalla? No siis yksi niin kuin minkä mä haluan mainita niin on MT Auto et Fixi, että mä oon saanut sieltä autoon, mä oon päässyt sillä harjoittelemaan sitten muuten liikkumaan, että kun ei omista omaa autoa vielä, enkä mä omistanut sitä sitten muutamaan vuoteen, mutta se on ollut iso plussa. Että ottelu on just joulun alla 21. päivä, että on niinku Pukki tulee sitten muutaman päivän päästä, niin mitä sä sanot Pukille, mitä toivotan? En mä tarvi sieltä mitään, mä tuon tuon vyön tuon kotiin. Se on paras lahja. Se on. Sä olit kerennyt jo avopuolisolle sanoa, että se on paras joululahja ja se tuo himaa. Joo, ei tuu mitään muuta mieleen kuin toi EBO:n Euroopistusvyö, niin siinä on ihan tarpeeksi olla. Mutta ei tässä muuta. Teillä on kiire lähteä kuvauksiin ja sen jälkeen kotiin tyttöhoidosta.
hoidosta ja sulla pitää muutenkin kiirettä tää viimeinen viikko, niin ei häiritä pitempään. Tein muuta kuin tsemppiä ja saat sanoa vielä terveiset ammattiryhkely.netin lukijoille. Ei mitään. Lauantaina meillä on uusi Euroopan mestari. Kiitos.